näkymätön joo, kaveri. Joo, kato se tulee, se tulee kimppu. Joo, kato se on, se, se on Aragami. Se on Aragami, vihollis Aragami. Ei oo enää. God of destruction, blood of a shield, takes lies by the dozens. Samurai cone, fine-tuned with frugality. My sword sings death, cut him down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pliers and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash. Okei, täytyy taas keräillä jotain tavaraa. Täällä taas. Älä get materials to perform Kurotsuba ritual. Kromme vartija aukeaa ylhäällä taas toi tulimies. Tän tästä. Tuo ei tänne tyrmään tuottu yksi. No sä saat sen siitä helposti. Varo sitten sinä, Rami, sinä lierihattusella, niin se on yhteydessä tuohon... Jaa, se näki ton. Joo, varokas on sitten yhteydessä tuohon pastoriin. Jaha. Vitun pastori. Aa, mä voisin, aivan. Mä voin mennä nopeeta listiin sen pastoriin, jos heti haittaa. Joo. Mä kokeilen kans. Okei, niitten materiaalien keräämisessä sitten menee vähän aikaa. Heksin katolla on yksi tyyppi. Toisella puolella on heksi. Mä en ihan varma, onks toisen, jolla on berserker. Joo. Katsotaan. Voi olla, ei kun joo, ei sillä varmaan enää oo, koska se ei... Joo, ei se oo mediaan. Varjoitus sai vähän syötävää. Mä chillaan täällä vihollisessa. Aaaa, pelos. Mä en pysty niinku... Se ei kuole, vaikka mä lyön sitä. Mitä? Mä en pysty nyt tekemään sitä. Okei. Okay. No se fugas. Nice. Fugas sit jotenkin. Joo, aika tehokkaasti. Hän ylhäällä on pappi. Mitä? Oh fuck! Ui mitä? Mitä? Se ei siitä
Täällä on näkymätön tyyppi orrella. Joo. Miten tää näki? Se näki puskaan sisällä. Nice. Oli, nyt oli synkronoitu. Jep. Mikä toi oranssi siellä? Oranssi? Mikä toi? Onko siellä noitten niin, oma ninja vai? Siis tää... Ketä nää ninjat on tossa? Joo, siis toi näyttäisi ihan siltä, että se on näkymätön joo, kaveri. Joo, kato se tulee. Se tulee kimppu. Joo, kato se on, se on Aragami. Vihollis-Aragami. Ei oo enää. Aika nais, kuitenkin. Paro takana. Takana tulee yksi. Okei. Tossa. Mitä vittu? Tähän meillä on... Uusi vihollistyyppi. Siin pysty kohdistamaan, kun se on. Mä en pysty kohdistamaan. Mitä enää? Se on näkymättömyyskyky. Tää on muuten aika ikävää, jos samanlaisia tyyppejä supermiehiä tulee vastaan. Oho, täällä olikin joku. Katoppas. Joo! Mitä? Onks se ninja vai? Mitä? Ninja tappo vai? Ei, tää oli ihan normi, mut sillä oli joku... Tää oli joku spesiaalityyppi. Sillä oli joku siis tommonen tulimiekka, jolla se veettiin mut yhdellä maihin. Mitä ihme? Ei, kun tässähän on niitä, jos muistit siinä yhdessä tehtävässä. Joo. Tässähän on niitä semmosia, että kasatyhäntää tai AOE-hyökkäyksiä ja muita. Joo, toi on varmaan semmonen, koska mä suojasin kyllä, mutta se silti veti mut maihin. Okei, okay, täällä joo. On vähän pahempia tosiaan niinku vastustajia. Täällä on vähän jo varovainen. Mennään vaikka nyt lähekkäämisellä, että ei missata noita itemeitä. Joo, on sillä tulinen miekka. Ja punaiset silmät. Sen parempaan paikkaan. Ruvetaanko sieltä päin vyöryttämään vai? Joo. Vaikka joo. Arka, näkee. Mä en voi kottaa. Okay. Sori. Lähä se näinkin. Täällä on enemmän näitä tulimiekka-äijä kyllä. Oh. Onko siellä? Täällä ei varmaan. No. Kadulla 2. Pistän perserkkinuole. Näemme jotain hassua seuraavaksi. Sulle tulimiekka tyyppi saattais vaikka tää perserkkinä ihan hyvä. Okei, okay, toi ei ollut hyvä peto. Voit ottaa tän tulimiehen tästä. Joo. Tää on Henrin vieressä sitten yksi.
Ei kuule. Se on tulimiekkamies muuten sitten. Että... Tähän tällä. Come here. Se on kyllä niin, niin badass toi. Kiskasee vaan äijä. Joo. Over here. Nyt näin. Eiku hetkinen. Mä voin tehdä sitä. Nyt. No, se... No okei. Okay. Se menee tonne. Tätä löytyy yksi tota rituaali. Se herätti. Okay. Se herätti yhä. Oho. Pakaakaan. Maks alhaalla. Täällä on yksi varakampi vastapuolella. Okei. Okay. Mistä tulee tänne? Koska... Tiedän yksi materiaali. Niin missä se vastapuolen arkemi on? Se on tuolla... Tuolla tota... Mihin mä nyt katon tuolta suoraan tuolla edessä. Tai se aha. Todennäköisesti on liikkunut jo pois siitä. Ah, siinä se liikkuu itse asiassa tuota muuria pitkin. Joo. Tää onkin. Mitäkäs sen sais? Laita siihen berserkkeriin. Mä en pysty niinku koistamaan siihen jotenkin. Okei, se voi olla, että siihen ei sit pysty. Siihen kaikkia pysty. Mulle ei berserkki. Joo, ei siihen... Tai sit pitää mennä vaan lähemmäs. Mm. Pystykö mä assassinationa sit kokeillaan? Pystyy tappamaan kyllä. Joo. Aika hyvin. Ijojoj! Aika hyvin. Mistäs meillä olisi keräämättä sitten muuta kuin tuolla? Linnake ainakin.
miksi sinä napannut kiinni? Mennään tänne. No, mä en pysty tekemään sitä. Liian hyvät aseet. Mä pystyn merkkaamaan noita tota... Kovempia noita, tyyppejä ilmeisesti. Kovempia äijä. Joo. Varsille tulee. Varo. Mä en pysty merkkaamaan toista. Laitan sen nukkumaan. Poro! Se oli lataamassa poveriskua. Just oli vetämässä tuli. Pedä Rami Vitality Potion. Joo, tässä on vähän heikko olo. Tässä on viimeinen. Se kuolee kokonaan. Munapulla on sitten niiniä muuten. Niin mitä niiniästä? Päästään henti tohon. Mun yläpuolella on niiniä. Okei. Okay. Mä voin tulla. Yes. Tämäkö? Jep. Mikä meidän politiikka on? Tapetaanko nää vai? Tyyli on no, vapaa mun puolesta. Tilanteesta katsoen. Siinä on tulimies ja... Joo, mä heitän tän pois. Hyvää uintia. Eli me poistetaan paikalta.
Joo. Jep. Tämmönen pitää olla kyllä. Spirit. Kuusi kertaa löydettiin, mutta silti me saatiin S. No, eikö siinä? Tämmösiä ninjoja ja kaikkea muuta ikävää, niin... Joo, käy veskissä tässä välissä.